Enkä koita. No koita nyt jumalauta, vältterillä, ne menee muuten. Oho. Älä nyt jumalauta rikoo niitä enempää. Nyt ne pyörii. Se on tuosta mennyt. Aha, akseli poikki. Akseli poikki vai? Ei oo. Pitäis olla tuota tai niin. Mut saisiko se kuomu jotenkin siihen niinku siellä paremmin? Kuomu hyvin. Tässä pitää olla työkalu, että saisi tuo taitettu. Kyllä ne sitten ei näy edes. No näytä nyrkki tai jotain jalkarautaa siellä. Ei nyt kykene. Ei jumalauta. No kyllä nämä pyörii. Pyöri, ne on vaan vähän lintas. Miten niin vähän lintas? No niin just. Ei ne oo ku tommosen... Mitä? 90 yli. Oho, tässä täytyy olla joku vääntö. Sehän on väärinpäin. Sehän on väärinpäin, sehän on jumalauta katolla saatana. No niin, nyt se meni pois. Nyt se on... Nyt se on valmis. Nyt se jumalauta hajottinen. Heitä tonne perkele pensaaseen, ei tommosia jumalauta. Ei se kato, ei kestä. Ota nyt vitu apupyörät irti siitä kaikki nyt saatana. Tehdään reki siitä saatana. Ei kun tää on kaksipyörinen malli. Niin et sä kas keulita saatana. Tää kas keulita. Ei jumalauta, ei ole paskakki housussa. Näkyy ihan tänne saakka. Olla, ei pitäisi olla. On! Joo, kyllä. On! Ei jumalauta, Hyry tekee töitä saatana ja paskat on housus. Lopeta. Noniin, no lopeta sä kans kato. Pistä se viltti nyt siihen päälle, kato, ettei se sun muksus kastu saatana. Morjes.